Teurasta ja tässä terve. Nyt olisi tarkoitus tehdä tuotearvio tämmöisestä Burrellin rangefinderista. Ostin tuossa jo viime vuonna joskus noin vuosi sitten tämmöisen rangefinderin. Burrell-merkkisen, ja hintaa sillä oli silloin joku vähän toistasataa euroa, vanhan tuonnissa tarkempi hinta. Ja tämän Burrellin rangefinderin tarkempi nimi on Burrell Elite XT etäisyysmittari. Ja mulla on täällä speksit matkassa täällä puhelimessa, koska eihän näitä kaikkia muuten muista. Ja tämä mulla on ollut aktiivisessa käytössä nyt siis vähän reilun vuoden. Tässä tulee mukana tämmönen kova kotelo, joka on toki tarpeellinen, koska tämä rangefinder kuitenkin sisältää itsessänsä semmoista herkkää objektiivia, joka menisi ehkä muuten rikki, jos siinä ei olisi kunnolla sitä suojattu. Tämä toimii pariston voimalla, täältä pukataan paristo sisälle, ja tämä on tosi helppo käyttöinen. Tässä on kaksi nappia, ja käytännössä tässä tarvit vain tätä toista nappia, josta painat sen, se menee siitä käytännössä päälle. Tuosta kun katsoo, niin sinne kerran kun painaa, niin sinne tulee semmoinen raksi, mikä se onkaan, plusmerkki, jolla pystyt tähtäämään siihen kohteeseen. Ja sitten kun painat toisen kerran, se ottaa sen mitan ja näyttää sulle sen siellä, että paljonko on matkaa kohteeseen. Ja sinne saa metrit, me suomalaiset tykätään mitata matkoja metreissä, mutta sinne saa myös feetit sitten, jos haluaa. Ja lisäksi täällä on semmonen, jos sulla on kori, johon otat vaikka sitä mittaa, on korkeammalla tai matalammalla kuin missä itse seisot, niin siinä on semmonen korjaan, joka laskee sulle tai huomioon sen, että mikä on se kaltevuuskulma, että mikä se tulee se matka, se korjattu matka sinne kohteeseen. Ja tässä on semmonen niin sanottu pin seeker, eli golfista tuttu. Siellä on semmoinen lippu siellä golfkentällä siinä reijässä pystyssä, niin tässä on semmoinen avustin, joka etsii niin vastaavaa kohdetta, eli tämän on helpompi ottaa siihen frisbeegolfkoriin myös se mitta. Katsotaan mitä muita speksejä tuolla on. Täällä sanotaan, että tämä on ammattitason, vaikka meikäläinenkin on täys amatööri, niin ammattitason laseretäisyysmittari, jopa 720 metriä mittausmatkalla. Soveltuu pinseeker-toimintonsa ansiosta erittäin hyvin metsästäjien lisäksi myös golfaajille ja meikäläisen mielestä myös frisbee-golfaajille. Etäisyysmittarin linssit ovat monipinnoitetut heijastumien minimoimiseksi ja valonläpäisyn maksimoimiseksi. Ergonominen muotoilu, kompatti koko sekä kuminen karhennus tekevät laitteesta mukavan ja kevyen käyttää sekä kuljettaa mukana. Tottahan tämä on, että tämä istuu tähän käteen kyllä hyvin, ja silloin kun sillä ottaa sitä mittaa, niin siinä on mitä kauemmas mitta, niin sitä vakaampi sinun käsi täytyy olla, koska se ruksi, joka täällä näkyy, kun otat sen laitteen päälle, on aika pieni, niin siinä ei kestä käsi paljon heilua, kun otat sen mitan sinne. Mitä nyt frisbeegolfissa yleensä tarvii pisimmillään, se voisi olla joku, en mietiä, 150 metriä. Niin se on jo kuitenkin aika pitkä matka. Vaikka täällä pystyisi mittaamaan yli 700 metriä, niin ei frisbeegolfissa tarvi niin pitkiä mittoja toki ottaa koskaan. Mutta siinä mielessä tämä niin kuin riittää vallan mainiosti frisbeegolfaajille. Täällä on tiedot. Mittausetäisyys 5-720 metriä. Kuusikertainen suurennus tuossa objektiivissa. Pinseeker-toiminnan ansiosta soveltuu erittäin hyvin myös golfiin. Mittaustarkkuus on plus-miinus metri. Toimitetaan kovalla kotelolla varustettuna ja toimii CR2-paristolla, joka ei sisälly pakkaukseen. Jos ostat tämmöisen kaupasta, niin muista hommata se patteri samalla reissulla, ettei kotona tarvii ihmetellä, ettei tätä saakaan päälle. Joo, tämä on nopea käyttää. Käytännössä siellä Friba-kentällä tämä tarvii silloin, kun olet semmoisessa paikkaa, että olet vaikka oudolla radalla tai oudolla väylällä, eikä ole ne etäisyydet ihan tuttuja sulle, niin silloin tämä on näppärä, että näet sen
mitata sen etäisyyden joko sinne korille tai sitten semmoisen paikkaan, mihin haluat heittää oletettuun sweet spottiin. Eli otat sen täältä paketin väkistä tai tsukasta, vetskari auki, etäisyysmittari käteen ja painat kerran tuota nappia ja sen jälkeen katselet sieltä läpi ja painat toisen kerran. Ja jos haluat vielä tarkistaa, niin painat niin monta kertaa kuin haluat, että jos olet epävarma siitä, että osuitko se siihen oikeaan kohtaan, niin jos vaikka 3-4 kertaa otat sen mitan siihen, niin aika varmasti saat sen oikean mitan sitten, kun niistä hahmotat sen keskiarvon niin sanotusti. Se, mihin tämä voi myös käyttää, on se, että tässä on 5 metriä se minimi, niin silloin kun ollaan puttaamassa ja siellä joku kysyy, että no onko yli vai alle 10 metriä, niin tällaisen voi äkkiä tarkistaa. Menee siihen markkerin päälle tai kiekon päälle ja mittaa siitä mitään siihen laitteeseen. Tämä kertoo sen niin 10 sentin tarkkuudella, siinä tapauksessa antaa sen mitaan sulle vaikka 9,8 metriä tai 10,3 metriä, niin silloin tarvii oikeastaan vähemmän enää tingata siinä, että oliko se yli vai alle 10 metriä. Eli nopeasti pystyt mittaamaan, että oletko ringissä vai ei. Se, että virallinen tuloshan se ei tietenkään ole, että tässäkin on mittausvirhe, kerrottiin, että se on se plus miinus metri, joka toki on varmasti sitä isompi se mittausvirhe, mitä kauempana se kohde on. Eli siinä 10 metristä, kun mittaat sitä, niin voit olla aika luottavainen, että se antaa sen 10 senttimetrin tarkkuudella sulle oikean tuloksen. Mutta sitten jos mittaat sinne 700 metrin päähän, niin siellä se voi antaa jo sen plus-miinus metri, että siinä on vielä jopa metrinkin heitto siinä mittaustuloksessa. No, kotikentillä, tutuilla radoilla tätä ei tule käytettyä, koska siellä ne on ne etäisyydet tullut tutuksi, kun on tullut pelattua siellä. Mutta sitten tosiaan, jos käy siellä vieraammilla kentoilla, niin siellä se on ollut käytössä. Ja sitten kun on ollut näitä viikkokisoja tai mitä tahansa kisoja, niin kuin täällä kotiradoillakin, niin siellä on voinut tosiaan sen tarkistuksen tehdä, että ollaanko ringissä vai ei. Niin siinä tämä on ollut näppärä. Jos sulla on ylimääräistä euroa siellä taskun pohjalla ja haluat investoida omaan harrastukseen, niin kyllä minä tämmöistä rangefinderia pystyn suosittelemaan. Vaikka tämä nyt on eri merkki, niin kuin ne Amerikan ihmeet käyttää siellä ja niitä on isolla rahalla sponsoroitu, niin silti tämä Burrell-merkkinenkin vaikuttaa toimivan tosi hyvin siihen käyttöön, mihin se on suunniteltu, eli myös frisbee-golfin. Tässä vaiheessa mulla ei tästä sen kummempaa sanottavaa ole, että pystyn antamaan täydet suositukset siitä. Ja kiitos, kun katsoit tämänkin videon ja ei muuta kuin hyviä heittoja sulle. Se on moro.